No niin, meillä on täällä vierailevana tähtenä Tuomas Sovijärvi Helsinki Trail Running Clubista. Ja ollaan nyt Himos Extremin viimeisessä nousussa, eli tämä viimeinen nousu, 800 metriä nousu on kohta taputeltu tällä reitillä, niin miltä tuntuu? Ei voi muuta sanoa, kun Oskon joukkojen Helsingin väki tsekkaamaan reitin, sitten kun on kisapäivä. Erittäin loistava tähän asti. Saattana asia määrittää. Kauniin polkupaikka. Taisteleva. Lähdetään kiinni järjestetty. Koko kippalenkki tänään. No niin, kiitoksia ja hyvää loppulenkkiä teille vielä.